Radivojevic. Radivojevicin avakuti ja komea on! Branko Radivojevic iskee yläpeltiin ja peli on 2-0. Olipa makea vastahyökkäys, kiekon menetyshyökkäys päässä ja sieltä iskee Branko Radivojevic, Mytisin 31-vuotias hyökkääjä, tekee maalin ajassa 5 pinnaa 5 MM-turnaus vielä menossa ja sitten tulee vuorostaan Fogin laukaus. No niin, välittömästi tulee pointti perään. Onko siellä ohjaamassa joku Slovakia vielä taivastelee tätä edellistä paikkaa, kun Justin Walk lataa sitten vuorostaan 2-1 ja tässä saadaan näköjään peli reippaasti ja raikkaasti heti käyntiin. Carolina hänkin pelasi tulokaskauden tällä kaudella ja on ollut lopulta Abdelkaderille tältä huolimaton syöttö ja vielä maalin eteen loistava passi ja ilmiömäinen torjunta ja Uutta tulee ja sinne menee. Siinä pääsee Blishnak ensin tälläämään, sen vielä Howard pelastaa ja tämä lähtee kyllä aivan täydellisestä harhailusta. 6 sekuntia on erää jäljellä ja Slovakia iskee 3-1 ja nyt täytyy sanoa kyllä, että jos 2 aikaisempaa peliä Yhdysvalloilla pelaa Fowlerille, sitten Bobby Ryan Fowler, nyt tuli kyllä aivan älyttömästä paikasta laukaus, mutta maaliin se kuitenkin menee. Kyllä se kaivaa sieltä maalin takaa sitten maalin eteen Yhdysvaltain joukkue, siinä Bostasti ja Bobby Ryan kaivavat kiekkoja ja näin se vain menee, että joukkue tekee välittömästi maalin ja Bostasti on maalin tekijänä ja nyt vielä jatkuu tietysti ylivoima kaiken lisäksi. Se oli vähän sellainen heppoinen veto ja jotenkin siinä nyt tukahtivat kaikki Slovakian pelaajat ja 18-47 eli 38-47 Bostasti. Ja sitten Miroslav saattaa ja Pappa iskee voittomaaliin, Slovakia voittaa. Miroslav Pappa saattaa iskee 4-2, kun 39 sekuntia on erää ja ottelua jäljellä ja homma on paketissa. Tämän kaverin MM-historian 60